Joo, Timo, odotatko vähän? Kuulepa se rämpäri! Mä katsoin sen teidän edellisen jakson ja oli hieman huolestunut, että eihän sitä Ari Zwangia vaan eroteta. Ei, nehän soittaa raikasta jatsia, kyllä Hyvä. ne ei lähde mihinkään. Kuule, miten meinaat saada porukan tällä kertaa nauramaan? Me katoppas vähän, mä ohjaan nyt Timo. Timo, kuuletko sä? Joo, kuule. No joku sä tuut siitä kuviin, niin pierase siinä heti lähössä, niin saadaan sketsi käyntiin mukavasti. Joo, Ja pieru. sitten nilkutat siitä kuvan poikki ja hapathan sulla on mustana, eikö ookin? Kyllä on musta. Joo, ja otat kunnon huikat kossua ja kiroilet siinä sitten. Kuinka pahasti kiroillaan? No paskan saa sanoa, että se on melkein kovimmalla. Jos et sitten Joo. muuta keksi, niin sitten vedä kuvan reunassa alasti niin, että persen näkyy, niin saadaan hyvät naurut siinä sitten. Joo, asia on harvinaisen selvä. Oikein hyvä. Kuule, pitäisikö Timpalle laittaa? Kuule, rämpäri, nyt on miljardit sitten loppu. Joo. Miten meinaat saada porukan nauraa halvalla? No se on helppo homma. Mulla on tuo ihan puolivillainen ilmanen jätkä. Katos, mä ohjaan vähän. Kukas siellä on? Heikki Kahilainen. Niinpä niin. No niin, Hessu. Joo, Kuuleeko sä? kyllä. Mene siihen keskelle studioon ja vedä kaikki vaatteet pois. Miksi? No se on hauskaa, vedä nyt vaan. No niin. Ja käydä pois munista. Joo, Osaatko sä mitään sananmuunnoksia? en osaa. No sano Kuukerin Nelli ja piaraset ja meet helvettiin sitä kuvista. Asia selvä. No niin, ja meillä käy. Kuukerin Nelli. Kuule, rämpäri, hei! Sä oot professiola! Jaha, Heikki Silvennoinen ja Timo, terve! Terve. Meillä oli kuulkaa kriisipalaveri ja minä sain potkut. Oho. Ja minä katsoin sen teidän toisen ohjelmanne ja se oli kyllä perhana hyvä. Mutta huomauttaisin, että teillä oli pärjät minussa ja perjuukit nurin perin. Älkää pojat perkele temppuilko. No, pistetään 200 000 liikenteeseen ja ostatte sillä perukeja ja pärtoja. Joo. Tuu pyörät pyörimään ja pistätte porukan nauramaan. Joo, kiitos. Terve! Jaha, sehän on Timot, Heikki ja Kahilainen. Terve! Nyt kun te pojat alatte tehdä uutta viihdesarjaa, niin kai te tiedätte, että te olette kovien paineiden alaisina. Kyllä. Onhan teillä varmasti hauskoja peruukeja. On. Ja hammasmaalia. On. Hyvä. Tässä on teille 8 miljardia rahaa. Ja muistakaa, minä katson hartaasti joka jakson. Onnea matkaan! Kiitos paljon. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos. Näkemiin. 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 Hei hei.